Ja sitten se lagaa. Noni. Hop. Stanley! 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 Voiko joku kertoa, että mikä helvetti tää on? Mikä? Tultiinko me tästä? Varmaan tultiin siitä. Mä en tiedä mikä se on. Mä muistan siitä, että ykkösessä tulit jostain aluksesta tällaiselle lautaselle. Jotain sinne päin. Jos mä oikein muistan, että jos me avataan tämä... Nää, no, mega se. Mitä? Älä ammu niitä! Hello! Don't shoot our fans, for fuck's sake. Sä vittu tapoit ne! Ai, aha. Osaan. Ai jaa. No yhdet niistä varmaan... Sä varmaan kehitysti pistänyt vaan naamassa noin ja sit se on siinä. Okei. Mihin nää menee? En mä tiedä, ne vaan harhailee tässä. Meneekö nää just sille lautaselle? Ei, kun ne vaan harhailee tässä alatasolla. Niin ne siit minne kävii. Fuck you, asshole! No, minkä takia sä ammuit sen? Jos mä oikein muistan, niin... Sitä vaan yskimään! Pesin kuolema ikinä. Täällä on täällä on vitu hyvät hampaat. Tuolla ring of iikset vielä. Ja toi irvistys. Troll face. Mikäs täällä oli? Siellä ei muistaakseni ollut mitään. Mutta jos mennään tänne... Oh man. Hop. Näet sä ton täplän tuolla pidemmällä? Tuolla, näet sä tuolla vasemmalla? Ei niin pitkällä vasemmalla. Tästä. Ei ku... Joo, näen. Joo. Siellä oli muistaakseni yks health itemi. Run, Forest, run! Arvaa, kun tässä ei oo mitään erillistä juoksunappia, kun pitää hölkätä. Ja tässä menee semmonen reilu... Mitä? 2.5 minuuttia, kun sinne menee. Eikä hyppyminen auta sinänsä mitään, eikä kyllä... No, ei strafe-hyppääminenkään onnistunut. Hup, hup, hup. Oh, ai, man! Niin, mekanoidit kokonaan unoin. Mä arvasin jotenkin. Ui vittu se osu muhu. Kuoliks se vielä? Eihän se kuole. No se kuolee, mut... Nyt se kuolee. On perus revolverit, niin ottaa vähän osumaa kyllä pitkään aikaan. Oh man. Siellä se on. Siellä se vaan on. Jos mä onnistuisin juksaamaan tuon toisen ampumaan kaveria. Come on, baby. Kyllä kun kakkosessa ainakin jos joku ampuu kaveria, niin sit se ottaa vahinkoa siitä. Tässä pelissä ei näköjään. Surku Eli... sinänsä, se kestäis huomattavasti helpompaa kyllä. No niin. Hop. Ai niin, tuo crosshairi näyttää kuinka paljon sillä on energiaa. Mm. Wow. Kuka ampuu ja mitä? Nyt se kuolee. Noin. Jodi, mihin sä hävitsit? Mä oon jo täällä puulla. Ai, mokom. Oh, you went on... sydäntä. Miten still? Vittu näitä... The fuck? Viestimerkintöjä. Aha, secret health has been collected. Secret health has been founded. Vaikka mä otan ne, niin näkyy sullakin vissiin. Niin näkyy, mulle vielä näkyy se. Hip. Hip. Hup, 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 hup. Miks musta tuntuu, että tuolla jossain kanille, niin kohdellaan joku salaloukku? Se vaan
kuulostaa siltä, kun mulla on tää Xbox-versio tästä myös, niin mä menin kyllä, yritin mennä tosta palmusta pidemmälle, mutta se ottaa, alkaa ottaa vahinkoa jossain puolessa välistä. Aha. Niin. Not so good idea. Nacho. Nacho. Not so ja nacho. Good idea. Se on melkein yksi sama asia. Luin muuten hienon uutisen tänään aamulla, että... Kerros. Suomessa myydään kohta valmistettua, siis valmiiksi paistettua jauhelihaa. Siis valmiiksi paistettua jauhelihaa? Ollaanko nyt muuttuneeksi niin vitun laiskaksi? Joo. Joku IT-insinööri, kun katsoi, ei jaksa. Ei jaksa. En osaa, ei jaksa. Pudotin ruoan lattialle, otan uuden pakkasesta. Kyllä kun se on paistettu jauhelia, niin kyllä se varmaan meneekin niin kohta. Hauskinta oli se, että se ei edes näyttänyt jauhelihalle. Oliks tässä, mitäs? Ei näyttänyt jauhelihalle, mutta oli... Oli jauheliha, mutta ei näytä todellakaan jauhelihalle. Ehkä sellaiselle, mikä on ylimaustettu. Ai sellainen ruskea vähän. Epämääräinen. Joo, just sellainen. Se on sitä, taitaa olla sitä... Jauhemainen. No se on sitä varmaan sitä perus... Einesjauhelihaa, mitä ne käyttää. No kun iskä teki kesätöittyjäs keittiössä, niin... No niin. Sieltä tuli... Änäläisen. Paki. Aina jokaista asiaa pitää analysoida. No älä nyt vittu. Ai niin täällä on... Se oli se viimeinen jäpä ja se meni vittu ampumaan sen. Mihin meni? Eiku onhan niitä kaks vielä tuon. Mihin sä menit? Tossahan on toi... Raipe. Mihin vittu sä menit? Tossa on toi... vieras näkyy metrit ja nuoli, missä meni. Juu. No älä nyt vielä sinne mene. Ei, mä otin vaan koltin tosta. Kerro kun täältä näin, jos muistan oikein. Mikä on kovin mahdollista, kerro kun pelasin tätä peliä vasta äskettäin. Niin täältä löytyy kaks piippunen. No niinpä tietysti. Mutta en mä siis, kun se on vielä kypsä. Se on vielä lämmin. Mutta harvinaisen ison näkö. Niin on! Siis, ei nyt ihan siis, normaali kaksi. Näytäpä sitä. Pysyä, yritä sielläkin pysyä paikallais. Niin verrattuna normaaliin ihmiseen, ja minkälainen kaksi piippunen oikeesti on, niin tää on vitu ylisuuri. Tai sitten tää Field of vielä vähän kusettaa tätä. No se on vähän niin ja näin. Jos mä oikein muistan, niin jos tän hypyn onnistuu tekemään oikein... Haha, onnistuin. Täältä löytyis raketin heiti täältä. Au, man. Joo, pomppa siitä ja sit... Ja niin, se on tuossa. Yeah. Yeah. No, sitä voisi säästää kyllä vielä. Mitä? Säätää. Tota raketin heitin voisi säästää vähän isompiin tyyppeihin. Niin vois. Niitä kuitenkin tulee taas kohon. Tässä ei tainnut olla mitään tänne. Suurempaa ainakaan tällä puolella. Oh man, mä vihaan näitä. Ei saa muut sit käden irti. Äk. Mitä? Röyvi. Hop. Aha. Painoin R. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? R sit ei tapahtu mitään. Analyysi. Niinku ei tää lataa edes. Au. Okay. Joku jossain täällä olisi myös toinen secretti, mutta mä en oikein löytänyt sitä. Mun siis tuntuu, että mä olisin pelannut. Ei, älä vielä mene sinne. Joo. No, liian myöhäistä. Vittu sinun kanssasi. Ai, onko se silleen, että niinku jos mä meen johonkin eteenpäin, niin sitä ei voi enää aukasta? Se varmaan niin, mutta jos meet liian nopeasti, ja sit kaveri jää jälkeen. Ja sit jos sä meet kentän läpi, niin sit varmaan se loppuu siihen. Ennen muita. Se on aika kakkanen jotka. Eikä täällä taida olla sitä yhtä secretia. Mä tiedän, että jossakin on vielä yksi, mutta mulla ei mitään helvetin hajua missä. No. Mitäs duunat? Mä muistelen, että jossain täällä.
Musta tuntuu, että se on vastaavassa alueessa. Kaiko tää on ykkösen mappi. Tää on ykkösen mappi. Kakkosen joo. Pelissä ykkösen mappi. Sen takia mä mietin, että mä oon varmaan pelannut tän, eli tässä huoneessa on se salari. Ja seuraavassa. Mutta seuraava lopettaa kentän, niin mä epäilen, että se ei ole siellä satasta täällä. Taas peruspumppari käyttämään. Hyvin lentää. Jaa, kato, Claire. Moi. Onks sitten jossain? Halaillaan seiniä, katsotaan löytyykö mitään. Seinähulluja. Jee. Hehehe. Ei oo mitään se on, ei jos... Se ei oo täs vielä. Mäkin muistan, että oli joku salari. Me pelattiin aha. No niin, ja. Se loppuu. Jos yksi pelaaja menee, se koko kenttä loppuu siihen. Me löyttiin 5-7 niitä salaisuuksia. Nice. Ja 28 nice. Tappua on mahdollista. 30 tappua on mahdollista 5-8. Ja se on ihan siististi meni ottaen huomioon. Joo, muistaks tän? Eli singles. Muistatko tämän? Ei tätä. Juu, tätä. No. Not again. No ainakin saa kuorossa sanomassa. Tiedän jo ton. No, ei sanottu. Bane. Räjätti kaverinsa. Aha. I shoot it. Tää on normaalinen, tässä ei sinänsä ole mitään haastetta kyllä. Miten olis... Hard, yeah! Mitä F3? Sellainen. Vähän oudot... Jaha. Ai, se lataa sen peli uudestaan, okei! Okay. No. Ei se mitään. Kuulostaa ihan kelvolliselta. Boing. Siitä tulet sieltä boing. Hei! Oi vittu, ei voi olla totta. Mitä meiltä puuttuu? Haule. Kaksi pippunia rakentaa. Joku single haule. Vittu. Ei se mitään. Vähän vaikeampi. Ai nytkö sä muka sen päätti sanoa, Satri? Nää juoksee vähän kovempi. Ainakin on haastetta. Pelien pitäis olla tarpeeksi haastavia. No nyt sieltä tuli se... Ohoho! Jaha! Mä en siis nähny sitä. Sonni. Sonnistunut onni. Ei, no miten se meni? No ainakin... Sain nyt tarpeeksi hyvän herätyksen sinne. Nyt alkaa olla save-sää. Why is it so serious? Kato. Sanotaan jopa, että näin. Joo, tota kai. Mut...
ihan vielä mennä sinne kyllä. Au. Oh. Tää on se hauska paikka, kun täällä vittu näe mitään. Ai saatana. Joo, ja varsinkin kun... Tää on niin ahdas tilanne, noin liikkuu niin nopeasti. Joo. Sumussa on niin hauska nähdä jotain. Eikö siellä ollut helvetti mitään? Vastoin yleisiä luuloja, siellä ei ollut helvetti mitään. Ei, ohi näin. Sä muut sitä selkeä saa. Stupid head. Now I'm here, stupid headless freak. Aini. Aha, joo. Mä luulin, et niinku, joo. Meidän ruumis on vaan... Se vaan siihen plats. No. Mikä se on? Niin se meni. Siin. Oh. Se vähän kuulostikin siltä, kun kuulin, että jokin spaanas, kun mä en tiedä missä. Pitää vaan kiertää aina sen taakke, kun se jää miettiä sen hetkeksi, että mihin kääntyy. Oh shit. Tiedäks mitä tästä tulee? Tiedä. Meep! The Almighty Frogs. Pelin ärsyttävän näkökulmasta. Mä luulin aina, että kleerit ois ne kaikista rasittavimmat. Muistaakseni näet tulee vekakkosessa. Juu. Ja jos en oikein muista, niin kolmessa. Joo, siinä se hauski juttu just onkin. Jos kleerit on kaikista rasittavampi, niin ne on kaikista ärsyttävämpi. Noi, kyllä. 11 health jäljellä. Siinä ensin. 5. Jos palasiksi. Oho, mitä helvettiä mä lennän? Dude, you're flying. Mä lensin. Tästä. Wow. Aa! Moing. Siellä on sellainen. Ohi meni, uudestaan. Mihin se Claire meni? Moing. Jehei, I got it. Mihin se Claire meni? Miks tänne? Se on siellä. Nyt se on siellä jumissa, ei päästä tänne. Se yrittää siitä ovesta tulla läpi. Kusinen kohtalo. Oliko täällä mitään? Täällä ei ole. Minkä takia mä aina sanoin, että täällä ei oo mitään? Ja sit siellä aina on. Kaikkialla on aina jotain. Niin. Tai joku. Ottaen huomioon. Täällä on jotain. Secret hole has been discovered. Salainen reikä. Tipuin taas jonnekin. Jatketaan. Mä en aisti tätä hyväksi. Juu, koska tässä tulee... Ai vittu. Älä, ei rapsuteta selkää. Saatana sammukot. Jii. Balls of steel. Varkauden kivekset. Toi teräksiset pallot. What? Pää! Se on tollanen purppura. Jaa. Jaaha, siellä on tää lintuna.
lintumuija. Nääkin on ärsyttäviä ämmiä. Come here. Oh. Sonni. Innostunut Sonni. Let the party hit the floor. Mikä oli? Täällä on varmaan jotain. Joo. Oi vittu. Helvetin. Sulle ei niin yllätyksenä aina, vaikka mä tiedän, että tos tulee koko ajan. Mulkkuveto. Tulee vaan jostain. Niin jos mä oikein muistan. Siis missä se nyt on se A? Siellä. Oh! Otin helaa ja sit sieltä tulee kamikatsi. Dick move. Not a single fucks given. Jos mä oikein muistan, niin siellä on se yksi health tube. Niin sit heti sen jälkeen. Oh! Juu. En aio valehdella, mä oikeastaan odotin, että se olisi jäänyt tuon alle. No kun mä en ehtinyt edes kävellä siihen muuta kuin kattoon vaan sitä, että se tulee sieltä. Tule alas, mä haluun koivipalan. Aa. Metsästystä. Se meni paloiksi. Jep. Jei. No onneksi se tappoi sen yhden Clairin, niin se... Ainoa hyvä, aha, kun saatan. Robocop. Biomekanik, pikkuinen. Saatte kaksi kutia haulikosta ja sitten kuoli. Sun takana, edessä ja sivuilla. Juu, mä tiedän sen. Ja siinä taisi olla kaikkia, nyt se on vähän lagaa taas. Mihin se... Pysyis paikoillaan. Pysy paikoillaan. Se on perus. Täällä. No niin, nyt... Täskä sä lagasit ihan helvetistä, se vaan pyörit ympyrää. Joo. Se on noin ikkää välillä. Ikkää. No ainakin on hyvä tietää, että pystyy ainakin hostaa jonkun pelin. Tai ongelma on siinä, että jos se on... Sitten jonkun modemi kautta eikä mokkula, niin sit siinä tulee taas joku toinen helvetin ongelma. Ainakin tietää, että pystyy siihen. Kaadetaan, kaadetaan kaikki. Tää on, tuli tää. Pesät... Ei, vittu. Aha. Selvä. Selvä. Kaks salaisuutta kuudesta. Selvä. Kaks salaisuutta kuudesta. Seriously. Tomb of Ramses. Ramses. Et oo kirjailija. Ramses. Playing time 9.30.